Nyt taisi sit vuorossa tää HPNN. Ja jos te haluatte tietää, niin me ei edelleenkään kerrot sitä teet. Siinäpä mietitte sitten, että mitä se tarkoittaa. Oli tarkoitus tehdä musiikki, video, elokuva. Nyt tää korona vaikeuttaa asioita, mutta mä oon saanut sanotettua nämä laulut. Mä voisin yhden näistä nyt nostaa tähän esille. Hyvä kaveri on kiva. Hän on myös mukava. Hyvän kaveriin voi luottaa. Hän elämään iloa tuottaa. Hän on sellainen, joka on rehellinen. Elämä tylsää olisi, ellei kavereita olisi. Kaverin kanssa voi jutella. Hänen kanssaan voi kahvitella. Hänen luona voi käydä kylässä. Hänen kanssaan voi käydä kävelemässä. Kaverin kanssa on kiva nähdä ja erilaisia juttuja tehdä. Elämä tylsää olisi, ellei olisi kavereita. Tätähän on se kaveruus, eihän se ole mikään salaisuus. Ja ensimmäinen kappale on tämä Tiia Takalan tekemä Laulusanat. Ja tämä kappale laitettiin ideana siellä Ahalasten leirillä, missä minä olin elokuussa. Keväällä suunnittelemassa herrainpäivillä. Siellä käytiin siellä luontopolkuja, kuvailtiin siellä ja semmoista. Ja sit juotiin kahvit siellä Impala mökillä. En tiedä nyt sitten, koska päästään niitä touhuja jatkamaan, mutta näytä mulle haaveiden tie, joka taivaan rannalle vie. Silloin näytä sen toisen puoleen, mä pidän sitä huoleen, että taivaan rannan toisen puoleen. Näet taivaan rannan toisen puoleen. Mä pidän sitä huolen. Näet taivaan rannan toisen puoleen. Kiitos.